No niin, saatana. Kyllä nyt lähtee. Vai lähteekö? Saatana. Meillä on teknisiä ongelmia. Saatana. Kyllä tämä tästä. Saatana menee. Perkele. Tässä ollaan jo vähän aloiteltukin jo näin lauantain kunniaksi. Pitää vähän ottaa vähän miestä väkevämpää. Ei sitä voi miestäkään ottaa. Sehän olisi tuhkaluukuttamista. Saatana. Joo. Tämä väittää, että live-striimi on offline-tilassa. Mitä vittua täällä tapahtuu, saatana? Kyllä, tämän pitäisi perkele toiminnassa olla, mutta tämähän luo jonkun helvetin oman osoitteensa tänne näin. Ei tämä löydy täältä jo täältä live-kohdasta. Kyllä nyt pitäisi olla minun tekninen avustaja Voipallo täällä neuvomassa. Voi voi, kyllä nyt on ongelmia. Suuria on teknisiä ongelmia, mutta toimii sentään, se on nyt pääasia. Katso taas. Kyllä tämä tästä lähtee, saatana. Hyvin näkyy ja kuuluu. No hyvä on, saatana. Kun laittaa näköjään tuota Google Hangoutsin kautta, niin eihän tämä perkele toimi kunnolla. Se saatana tekee oman osoitteensa tänne. Ei näy tuo live-striimissä lainkaan. Perkele, kyllä minä sanon, saatana. Löytyykin. Päivittää tuossa pari osoitetta, kun tullut väärät laitettua, perkele. Sinne, joo. Mutta kyllä täytyy sanoa, kyllä tuo laatu nyt on hyvä. Minähän ostin tämmöisen uuden webbikameran itselleni. Kun oli tuon vanhan kanssa vähän ongelmia, se ei oikein suostunut toimimaan. Siinä ei riittänyt tehot. Niin tässä uudessa webbikamerassa tässä on joku sisäänrakennettu, en minä tiedä sellaista, joku voodekki tai koodekki siinä, että se perkele pystyy sen itse tekemään, niin Johan lähti perkele toimimaan striimi. Minulla on täällä sosiaaliasunnossa, niin hei, vanha tuo tietokone, että ei siitä perkele ole mihinkään. Täytyy laittaa tämä, kun vähän on kylmä ilma, niin minä tähän vähän pukeudun tähän minun tukijoitteni varustukseen. Joo.
omaa kustannushinta. Perkele, oi Heikki, hän saatana lopeta tommoisen kielen käytön. Minä mitään. Siellä oli kyllä juuri juttua, että myllyssä oli muutama minun sukulainen vähän laittanut hameen alle tavaraa sieltä ja vartija heidät sieltä yllyttänyt, mutta enhän minä nyt moista tee hyvänen aika sentään, saatana. Teetään vähän viskiä taas, törkele kyllä. Hyi, saatana. Kyllä lähtee. Hyvältä näyttää tuo laatu kyllä tuossa kriimissä. Vai mikä tuo nyt sitten on? Pitääkin pistää tästä viesti tänne. Oletko sinä löytänyt minun striimini täältä? Perkele, se tulkkaan tuonne YouTube-liveen. Paikkaa minulle, se veti ihan jonkun oman saatana osoitteensa sinne. Tule hae se sieltä, saatana. Perkele tämmöstä, kun joutuu vääntämään. Mitä Virossa? No perkele, viskiä ja huoria tietenkin. Perkele, mitä Virossa muuta voi tehdä? Katso taas nytten. Tuonne yliloudalle laittaa parin paikkaan striimi, että tietävät, että on menossa. Joo. Saatana, otetaan toista viskiä vähän. Prskvettäkää, hyvä. Saatana, kyllä. Pilu, juu. Oliko kongi alus? Kun minulla ei ole minun teknistä avustajaa täällä, niin en minä sitä kongia osaa käyttää. Se on sen verran tekninen laite minulle. Saatana kuule sellaista käyttämään. Onko tuo ääni muuten kunnossa? Kuuluuko ääni hyvin? Kivauta pulloa, jumalauta Heikkilä, sinä sen sanoit, saatana kuule. Nyt kuule. Törkele, sen me teemme. No niin. Ei tästä saatana ääntä tule. No niin, pullo kumahti ja striimi käyntiin, saatana. Olisi pitänyt minun saatana morapuukolla vetää siihen pulloon, niin Johan olisi kivahtanut. Perkele. Joo, minä koitin tuossa tuollaisella MyCam-ohjelmalla tätä striimiä aloittaa, mutta ei siitä tullut vittuakaan. Tämmöinen MyCam-ohjelma väitti, että joku encoderissa joku vika en saanut toimimaan. No onneksi täältä Chromeen kautta toimii aina. Saatana. Hienolta mieheltä vaikuttaa, menee tilaukseen. No niin, passo kuu, saatana. Päälaki ihan kaljuuntunut tästä kipan käytöstä, pitääkin laittaa se tonne kaljua suojaamaan, saatana. Joo. Niin siis tämähän on ihan oikea kipa, mikä minulla täällä, minun juutalaiset ystäväni, jotka minua rahoittavat, ovat sen minulle lahjoittaneet. Perkele kyllä nyt, saatana.
perkele kyllä. No niin. Onko paljon huoria siellä? Kyllä minä kuulen nämä Viron huorat. Tiedän, minulla on pitkät kaupalliset sopimukset ja tuttavuudet heidän kanssaan. Onko Sultan Kondo muistanut kondoomia käyttää, kun nämä, ainakin nämä minun järjestämät huorat ovat vähän sellaista, en nyt menisi kyllä ilman kumia panemaan, sanotaan vaikka näin. Perkele. Joo. Mitä tapahtui Neuvostovirossa 80-luvulla? Taitaa olla parempi, etten minä kerro, mitä minä siellä olen tehnyt. Oli muutama syyte tulla meinaa siitä. Kylläpäs tämä Israelin lippu nyt hiostaa. Perkele. Kulaavi perse kipuu YouTubessa. Mitä perse kipua? Mistä sinä puhut? Mari Lopez. Perkele minä mitään perse kipuu jokkua, saatana. Yllättävän hyvin tuo toimii, tuo kamera pitää kyllä sanoa. Perkele. Jos kerran noin hyvää striimiä saa. Mitäs? Kertokaahan sieltä, millä tarkkuudella tuossa tulee. Tuleeko se ihan 7.20? Oi perkele, kyllä tämä toimii. Ongelmia oli tosiaan kameran kanssa saada homma pyörimään. Varsinkin kun tämä tekninen avustaja ei nyt ole paikalla sattuneesta syystä. Hän on jäänyt hissiin jumiin, kun ei hissin kantokyky enää riittänyt. Kai ne sen sieltä pelastaa sitten. Aikanaan. Kyllä. Edetään tuosta vielä. No niin. Kuukaas. Minulla on ihan asiaakin tässä kuukaas. Minä olen sellaista huhua kuullut, että minä olisin mukaan jotain mustalaissukua. Minä haluan nyt kaikille tässä vakuuttaa ja kertoa, että tämä ei pidä paikkaansa. Tämä on joku Väinö Kuisman karmea valhe minusta. Milloin menet seuraavan kerran kehään ottamaan turpaan? Se oli vain semmoinen näytös otteluen. Tahallani minä hävisin sen hyvän tekeväisyysottelun. Mutta niin, katsokaa. Tästä mustalaisasiasta on ollut puhetta. Ja minä hankin tuota maistraattista sukuselvityspyynnön. Että käydään nytten läpi ihan tällaisen virallisen paperin saanut sieltä. Nyt loppuun. Nyt katkaistaan näitä Rauman nettihäirikönkin levittämiltä törkeiltä valheilta sitten siivet heti. Katsokaa. Kun katsomme tätä minun sukupuutani, niin täällä näkyy minun isovanhempani. Näkyykö sinne asti? Leif Hagert ja Ramona Lindeman. Ja heidän lapsensa sitten Tino Allan Hagert.
Minun isäni. Ja jos minun äidin puolelta katsotaan, niin tällaista löytyy kuin Valdemar Ekroot ja Teresa Palmroot. Ja vielä minun äitini sitten Teresa Valdemar. Ja sitten on tietysti minun nimeni täällä alhaalla. Entinen Kyösti Rainer Haakeet. Mutta nykyinen Olvi Mäkipää. Että eiköhän tämä asia ole tässä, perkele. Kehtaattekin minua mustalaisuuriseksi väittää, kyllä saatana kuule. Mitä mieltä olet Markus ja niin tämä Jarkus Manson raumalainen nettihäirikkö, joka lähettelee minulle homoeroottisia viestejä. Perkele. Kyllä minä sanon, kun tämä Markus Jansson, minä kerron teille kuulkaas hänestä vähän asioita nyt. Tämä Markus Jansson, hän on minua häiriköinyt jo kauan aikaa. Hän on häiriköinyt minua kuulkaas jo tehnyt minulle hallaa tässä erinäköisin keinoin jo vuosikaudet. Hän on jo kuulkaas ennen meidän tapaamistakin tehnyt minulle hallaa. Ja kyllä se on kuulkaas niin, kyllä tämä Jarkus Manson, niin saatana, tämä Jarkus Manson, hän on jo ennen syntymäänsä, hän on minua vainonnut ja minusta levitellyt pahoja juttuja. Näin on, kuulkaa suomalaiset. Uskokaa, kun minä sanon. Itse asiassa minä olen kyllä ihan varma, että hän on kyllä ennen minunkin syntymääni jo minua vainonnut. Ja kaikenlaisia petturuuksia minuun kohdistanut, saatana. On siinä pörkeen, mikä mies auta. Minä olen kuin hänen ristiäisissään ollut ja hänen rippijuhlissaan ja hänen ylioppilasjuhlissaan ja hänen synnytyksessään ja hänen alueen laittamisessaan kuin mukana kaikessa minä olen mukana ollut ja tässä on kiitos. Pärkele. Jarkus Manson, kyllä hän on Turusta kotoisin, saatana, kyllä. Juu, vaihtanut vaippoja, juu, olen Jarkus Mansonin vaippoja, olen vaihtanut. Ja niin kuin minä sanoin, olen jo synnytyksessäkin ollut hänelle mukana ja hänen alueelle saattamisessakin olen ollut mukana. Ja kuule, kaikessa minä olen ollut mukana, tämä Jarkus Mansonin vaan liittyy. Jussi Halla-aho. No mutta Halla-ahohan hyvin tässä käänsi juuri takkinsa tästä maahanmuutosta, ihan niin kuin minäkin olen tehnyt Petteri Orpon myötä. Halla-ahohan juuri antoi lausunnon siitä, että ei näitä laittomia tarvitse täältä karkoittaa. Ainakaan jos ovat perheellisiä. Hyvä, juuri näin Jussi, näin pitää tehdä katsos. Kyllä Suomeen mahtuu. Ja jo Petterin kanssa kuukausi tästä puhuimme monta vuotta sitten, että kyllä Suomeen pitää saada ainakin 100 000 matua tulemaan. Ja mitä kauempaa tuolta etelästä, sen parempi. Afrikan sarvesta ja saatana vaikka keskeltä pimeintä Afrikkaa, niin kyllä siellä täytyy saada. Ja Petterin kanssa sitä kuule suunniteltiin pitkään, että miten me saadaan tänne tuotua sellainen määrä ihmisiä. Ja hyvihän tuo sitten onnistui loppujen lopuksi, niin kuin näette. Saatana kyllä pitää taas. Pörkele, tankata viskiä. Joo. Tässä muita kysymyksiä siellä on tullut. Yleisökysymyksiä. Mitä mieltä Sipilä?
Kuule, minä tunnen Sipilän henkilökohtaisesti niin kuin minä tunnen kaikki ihmiset henkilökohtaisesti. Sipilän kanssakin me kuule, Juhan ja Petterin kanssa näitä asioita on suunniteltu pitkään ja hartaasti. Että olemme tähän tilanteeseen päässeet, kun me nyt olemme. Se on saatana kovan työn takana ollut, että saatu nämäkin 50 000 matua tänne Suomeen. Perkele. Voi kuule, sieltä Vihtahousu heittikin hyvän kommentin. Lukekas, tuodaan vaikka laivalla suoraan Turkuun matut Afrikan sarvesta. Kuules, tuossa onkin idea. Minäpä kuules heti soitan Petterille ja kerron, että sain tämmöisen uuden idean tässä näin. Kyllähän minä sen saan saatana omia itselleni, perkele. Kyllä, minä omin saatana kuule. Katsotaan, saadaanko me Petteri kiinni. Ei, Petteri on nyt kyllä varattuna. Taitaa olla Iusalongissa vähän pirusalonkia harrastamassa. Minähän oon Petterillekin muutamat virolaisneidot hankkinut. Kyllä se Petterikin niitä kuule. Ei se ole homomies se Petteri, minä sanon kuule, minä tiedän. Kyllä se kuule niitä virolaisia naisia, kyllä sille kuule kelpaa ne ihan kuin Sipilällekin kelpaa, perkele. Ja Kanervalle kelvannut, perkele, kyllä. Kyllä minä järjestän, kuulkaa, se on niin. No niin, mitäs siellä muita kysymyksiä? Che Guevara, joo, kyllä minä olen, kuulkaa. Kyllä Che Guevara oli sitten asiallinen mies. Kunnon sosialisti, niin kuin minäkin olen. Vettutaikinan resepti. No, sanotaan näin, että siinä vettutaikinassa on sellainen pieni salainen ainesosa, etten sanoisi, joka tulee ihan henkilökohtaisesti minulta. Ehkä parempi jättää mainitsematta, mikä tuo ainesosa on. Huhtasaari, kyllä minä Lauran tunnen kuule. Monta kertaa on kuule Laura otettu takapäin kuule siinä saatana mökin kuistilla, kuule. Kyllä siinä on kuule tiukka muija, jos ymmärrätte mitä minä tarkoitan tällä saatana. Tämä vähän hiostaa tämä Israelin lippu. Pitäisiköhän laittaa joku muu lippu päälle, saatana. Tuolla tuli viestiä, että piikistä juttu. Saatana, niin ei. Niin, joku tämä Jarkus Manson oli kertonut, että minä olisin Tiina Viikkiin koskenut jossain. Kuule, Mari Lopes, ainesosa löytyy parrasta, kuule. Se löytyy tuolta alempaa, se erikoinen ainesosa, kuulkaas. Niin, tuosta Viikistä, perkele. Se raumalainen nettihäirikkö Jarkus Manson meni sanomaan, perkele, mistä tuommoisen tietoonsa saanut. Mutta kun minä olin, kuulkaas, siellä neuvomassa näitä kahta saatanaa hampparia, niin se Junes Lokkase, se sammui sinne, se oli niin paljon vetänyt pössistä ja viinaa, että se sammui sinne ihan kuulkaas pitkin kuin makuuhuoneen lattiaa, sinne se sammui. Ja me sitten Tiinan kanssa kannettiin se sinne sänkyyn, että pöhnäänsä nukkumaan. Ja sitten yksi asia vähän johti toiseen ja kyllä kuulkaas. Kohta kuule Viikki sai kyytiä kuule siinä sohvalla, saatana minä sanon kuule. Kyllä siinäkin on yksi tiukka nainen, perkele. Ja kuule, kun minä sitä Viikkiä kuule takapäin siinä veteeli, kun Junes oli sammunut, niin kyllä se pitää kuule paikkansa. Kyllä se Tiina, niin ei siitä Tiinasta kuule muuta kuulu kuin Viik, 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 kun minä sitä vetelin, saatana
Kyllä, perkele. Sissi juusto. Pestin Serina, kuka sinulle ton kertoi? Pidät meidän välisenä sitten. Saatana. Pitkä marssi. Miksi pitkä marssi nimellä? Nimellä lähetys. Niin, no. Minulle ehdotettiin kyllä, että olisin pitänyt sen nimen pitkä farssi. Se olisi paremmin kuvannut tätä videosarjaa. Se olisi niin paljon paremmin kuvannut, mutta tekninen avustajani neuvoi, että ei kannata tuollaista nimeä laittaa. Niin kyllä minä sitten sen nimen vaihdoin. As, mitäs täällä taas tuut viestejä? Huhu, hetkonen, joku oli runkkinut sun partaasi. Ei pidä paikkaansa, ei missään nimessä pidä tämmöiset Jarkus Manssonin valheet paikkaansa. Huhu kertoo, että Olvi Mäkipää olisi homo. Pitääkö paikkansa? Kuulkaas, minä sanon teille nytten. Jos kaksi miestä panee, niin ei se ole homo, joka panee. Se on homo, jota pannaan. Niin. Saatana. Mitäs muut täällä näin? Evor laittoi 2 euroa partavahaa. Kiitoksia kuule, saatana. Kyllä tämä parta tästä upenee kuule, kun ikää tulee lisää, mutta kyllä se vielä vaatii kuule. Natsoilla vietiin 14 vuotta. Olli Heikkilä, nyt lopetat tuo valehtelemisen. Minä en ole sanonut koskaan, että olisin Natsoilla vienyt säkyvän 14-vuotiaalta tytöltä neitsyyden. Ei pidä paikkaansa. Olli, häpeä. Tosiasia on, että minä olen vienyt 14-kesäisiltä tytöltä neitsyyden. Se on ihan eri asia. 14-kesäinen hän tarkoittaa 13-vuotiasta. Niin, korjataan nyt taas tämä virhe, kun tämä rauvan avistaja levittää minusta tällaisia törkeitä huhuja, törkeä. Koko ajan saa olla korjaamassa teitä. Mäenpäälle Jarkus täytyy sulkea mökille viikon lopuksi kahdestaan, niin ratkeaa. Selkeytyy ajatukset ja aemu. En minä sinne uskaltaisi ilman siveysvyötä mennä Jarkus Manssonin kanssa, saatana. Yleisökysymys. Onko totta, että miesten välinen seksi ei ole homoa, jos pallit ei koske? Totta se on. Mutta kyllä minä sanoisin, että ei se ole homo, joka panee, vaan se, jota pannaan. Perkele. Tässä muuta täällä näkyykään. Olavi sanoi, että antaa sulle vyöllä pörseelle. Red Labelia. Kyllä tätä kuule tässä otettu tuo. Minähän olen tunnettu viskin ystävä. Pörkele. Kyllä tekee hyvää, kun viski ryyppy. Yleisökysymys. Raiskattiinko sinut vankilassa, kun istuit sakkojasi? Kuka tämmöisen on? Onko tämä taas näitä Jarkus Manssonin juttuja? Kuka tämmöisen tiedon on kertonut? Hävetkää. Onko tuo Olli Heikkilä? Pörkele. Onko tuo hautausmaalla käytävä?
kannattajakortteja keräämässä. Kyllä perkele, kun minä sanon, kun siinä on ollut työtä, kun minun tekninen avustaja saanut kaivaa, kun niin monta hautaa auki, että on allekirjoitukset saatu. Kyllä minä sanon, kun minulla on pitkä kokemus näistä asioista. Hautausmaailma, kannattajakorttikeräys. Se on kyllä paras paikka, täytyy sanoa. Kyllä jokainen pistää nimensä, kun hautausmaalla on. Kannattaisi Ollinkin mennä sinne niitä kortteja keräämään, niin johan alkaisi täyttymään. Mitäs täällä nyt muuta sitten? Katsotaan vähän. Huhu kertoo, että harrastat fistingiä sen kongin kumauttajan kanssa. Kuka tämmöistä on mennyt paljastamaan? Perkele. Ei näin pieni käsi riittäisi semmoiseen pistaamiseen. Säätelen täällä vähän näitä. Systeemeitä pitää vähän katsoa, mikäs täällä on. Tämä on vähän uutta minulle tämä tämmöinen striimaaminen. Mitä mieltä Timo Soinista? Timo Soini on hyvin pettänyt kyllä Suomen kansan, niin kuin minäkin. Me Timon kanssa on yhdettä pidetty kuin pitkän aikaa. Vanhat kaunat on haudattu jo aikapäiviä sitten. Minä vähän huolestuin tuossa aikanaan, että Timo alkaisi laittamaan rajoja kiinni Suomessa, mutta eihän se laittanut. Kyllä. Homma meni juuri niin kuin me olet vaan sovittu Timon kanssa. Vaan sovintoseksiä ollaan Timon kanssa harrastettu ja sen voin tässä teille kertoa, rakkaat kuulijat. Kuka tänne lähettää tällaisia törkyviestejä? Minä luen nyt teille tämän viestin. Tällaista minä saan. Tämä on varmaan sen raumalaisen nettihäirikön Jarkus Manssonin viestittelyllä. Kuulkaas, minä luen. Huhu kertoo, että se oli Viiki, joka sammui, ja Juuksen kanssa kannoitte Viikin makkariin. Sitten kännipäiden kiimoissa pimeässä nussit väärää pitkätukkaa perseeseen. Nyt kun minä rupean oikein ajattelemaan, niin kyllähän tuossa vinha perä oli. Oi perkele, onkohan sitä tuutkin juusta vedeltyä eikä liikkiä. No tämmöistä tämä on tämä kansallismielisten touhu. Tämmöistä tämä on tämä kansallismielisten touhu, ei voi muuta sanoa. Millä sai Timon sängyn?
Ehkä se oli tiukempi, niin. Kuus, sinäpä sen sanoit, saatana. Tämä perkele tekee hyvää tuollainen viski. Saatana. Soita perkele Junekselle ja kysy suoraan, mitä kävi. En minä Juukselle kehtaa enää soittaa. Tuli sen verran siellä piimeröi sua kännipäissä vähän sekoiltua. En minä kehtaa sille miehelle enää mitään soittaa. Hyvää settiä. No kiitos. Kyllä tämä on saatana hyvää settiä, minä sanon. Perkele. Perkele kuule. Minä tosiaan lähdin ihan kokeilemaan tuota minun kameraa, että striimaako se nyt kunnolla, kun vanha kamera oli niin surkea. Kyllä tuo striimaa hyvin, mutta näiden ohjelmien kanssa vielä vähän vielä temppuilua, mutta kyllä tämä täältä Google Hangoutsin kauttakin onnistuu tämä striimaus näköjään vallan mainiosti. Ei mitään ongelmaa. Miksi et puhu ja tee sovintoa Jarkuksen kanssa? Mutta en minä voi sopia Jarkuksen kanssa mitään, kun en minä tiedä, mistä meidän riita edes johtuu. Ei silloin voi riitaa sopia, kun ei edes tiedä, mistä se johtuu. Suomi suomalaisille, ei kun Suomi ulkomaalaisille ja Israel israelaisille. Niin, minä voin tässä paljastaa teille, että minä olen lähdössä maakuntavaaleissa ehdolle. Kuulkaa sitä. Ei auta, vaikka turkulaiset vihdoin tulevat järkiinsä ja minut potkivat kunnanvaltuustosta helvetin kuuseen. Minä menen taas perkele kyllä. Maakuntavaaleissa ollaan ehdolla. Oletko jotenkin sukua joulupukille, kun yhtä tuuheat parrat ja kulmikset? Vai pelkästään romaaneille? Joo, on hävytön kuule viesti sulta. Häpeä. Mutta jokuhan tuolla esitti, ettei se olisi taas ollut se Jarkus Manson. Esitti semmoisen törkeän kuvan minusta ja Juneksesta. Että minussa ja Junes-lokassa olisi muka jotain yhtenäväisyyttä. Epäiltiin jopa, että minä olisin Junes-lokkan kadonnut isä. No olenhan minä toki siellä Pohjois-Afrikassa pyörinyt aikanaan. Että niin, voitte miettiä sitä. Mitäs täällä uusia viesteitä? If Tindu did not do nothing, how many nothing did Linda know? Mikäs tämmöinen häirikköviesti on? Onko sinulla pidempi muna kuin Marko? Ei, minä tällaisiin kommentoi. Kuinka paljon voipallo painaa? Voipallo painaa niin paljon kuin se painaa. Minä tuossa jo kerroin, että minähän tuossa jo alussa puhuikin, että minun tekninen avustajani ei nyt ole täällä läsnä, kun juuttui hissiin, kun ei ollut tavarahissi käytössä, niin piti henkilöhissillä mennä, niin kyllä eihän se hissi sellaista kestänyt, niin sehän romahti sinne pohjalle asti. Sieltä ne sitä noukkivat juuri ylös.
Mitäs tässä vielä muuta? Tää taas välillä vähän kirkasta täältä. Kurkun kostukkeeksi perkele. Katsotaas vähän kommentteja, mitä onko Yivaudalle tullut kommentteja. Sitä kannattaa aina seurata, siellä montakin vankaa minusta. Katsotaas täällä taustalla. Ei kai tämä ole Valeriimi, terveisin Forssan persesalaatti. Kyllä tämä on ihan aito striimi. Vieläkö pitkä marssi jatkuu? Kyllä se jatkuu, kyllä. Minun ekollani riittää kuukaus kerrottavaa vaikka loppuu iäksi. Minä kuule itseni kehumiseen väsy koskaan, enkä vanhojen muisteluun, kun ei musta enää mihinkään muuhun ole. Taas kommentteja. Yivaudalla on muutamia kommentteja tullut. Kyllä minulla narsismia piisaa niin paljon, että kyllä minä nyt monta sataa vähetystä teen kuukaus helposti minusta itsestäni, mitä minä olen kuukaus tehnyt 30 vuotta sitten, 40 vuotta sitten. Kyllä niistä riittää puhumista minulla aivan varmasti kuukaus. Mahtuuko samaan huoneeseen muita kuin sinä ja egosi? Ei mahdu. Myrkkely tuomaroinnista. No se on sellainen pieni sivu business minulle, siitä saa aina hyviä pieniä sivutuloja, kun sopivasti lyö vetoa ensin ja sitten tuomitsee, niin siinähän saa tämmöinenkin Kelan takuueläkkeellä itseään elätteellä vanha mies vähän ekstra rahaa. Vieläkö Olapi yrittää pillukauppaa kadulla? En kommentoi tällaisia väitettä mitään. Mutta sen minä sanon, että tuntihinta on 120 euroa. Tiedätte kyllä, kaikki kyllä tietävät, mistä minä puhun. Eläinten suojelu. No, minähän olen eläinten suojelua harjoittanut pitkän aikaa. Minulla on siihen hieman biomotiivi, sanotaan näin. Kaikki kyllä tietävät, mitä minä tarkoitan siellä. Ja eläinsuojelutyön ohessa on lukuisia jälkitäyttöjä saanut suorittaa. Se on oikein mukava harrastus. Minäkin Elvis Ilvestä olen monta kertaa jo jälkitäyttänyt. Miksi ravaat jatkuvasti Virossa? No minulla on Virossa vähän bisneksiä.
Kaikki kyllä tietävät, mitä minä sillä tarkoitan. Kyllähän sieltä pitää aina vähän tavaraa tuoda ja viedä, sanotaan näin. Pääasiassa tuoda. Jaha. Parta kastui viskistä. Yleisökysymys. Onko totta, että Markus Jansson oli vain kerran mukana järjestämässäsi katupartiossa? Niin, minähän pidin Turussa katupartioita tuossa jo vuosikausia sitten. Oiko Markus Jansson vain kerran mukana? Ei minulla ole kuulkaas tarkkoja muistikuvia siitä, on sen verran jo viski haperruttanut aivosolut. Tämä Jarkus Manssonhan kertoo itse, että hän olisi useampia kertoja ollut mukana katupartiossa. Ja en minä kyllä sellaista muista kyllä, mutta vaikea sanoa, kuulkaas, vaikea sanoa. Onko Pro Multikulttuurisäätiön puheenjohtajana toimiminen ollut antoisa toimi? Kyllä on. Se on minun uraani kohokohta. Ja kuulkaas, Petterin kanssa järjesteltiin se homma. No, voi minä teille totuuden kertoa. Kyllä siinä Hans Huttunen auttoi, että minä tämän lautakuntapaikan sain. Ja Pro Multikulttuurisäätiön puheenjohtajuuden. Hanssihan teki siitä kantelun eteenpäin ja se kantelu sitten poiki minulle tämän paikan. Enhän minä nyt omillani mitään lautakuntapaikkoja tai puheenjohtajuuksia, hyvänen aika, ihmiset voisi ikinä saada. Ei minusta sellaiseen ole. Onko autossa verot maksettu? Kuka tällaisia kysymyksiä lähettää minulle? Kuulkaas, perkele. Se, että minä olen kerran vahingossa. Minä painotan nyt sanaa vahingossa. Ottanut minun autoni pois rekisteristä ja ajellut sillä pitkin Turun katuja, niin ei, kyllä. Kyllä nyt on kaikki verot maksettu. On. Kyllä on. Kaikki maksettu. Ja vakuutukset juoksevat nyt sitten. Niin siis tämähän oli tämä minun autoni kyseessä. Tämä eläinsuojeluyhdistykseltä korruptiona hankkimani auto, jota sitten taisi edes Hyttynen käydä tuolla Turussa vähän koristelemassa tekopeeniksellä. Olette varmaan nähneet siitä kuvat kaikki. Minun ei tarvitse niitä tässä teille enää uudelleen esittää. Tässä yleisökysymyksiä vielä. Onko mustaparta ollut miekkareissa mukana? Ei kukaan minua mielenosoituksiin huoli. Ei Petteri Orpokaan huoli kokouksen tilaisuuksia, vaikka minä parhaani teen ja hänen pyllyään nuolen. Ei se Petteri, ei se uskalla katsos minua ottaa sinne mukaan. Enhän minäkään uskalla mennä mielenosoituksiin. Ne on vaarallisia paikkoja sellaiset. Kyllä minä mieluummin täällä sosiaaliasunnossa vaan striimailen kuin tuolta kadulta. No, mitä mieltä Seppo Ehdosta? Kuulkaas, siinä pysy kuule Olli Heikki, ja minä sanon sinulle, irttaudu siitä miehestä. Seppo Ehto, kyllä minä olen hänen viestinsä lukenut. Kyllä siinä on sellainen mies, että pysy kaukana kuule siitä miehestä. Minä varoitan nyt sinua. Miksi parvekkeen lasisi on
paskana kännipäiten hajoitit. No siinä on semmoinen särö siinä minun sosiaaliasunnon lasissa. En minä tiedä, miten se on tullut siihen, miten se siihen on tullut, se reikä. Onko sitten joku Huttunen tai Manson käynyt paikalla särkemässä? En minä tiedä. Enhän minä sellaisia uskalla selvittää. Ovikellokin soi, niin minä ryntään heti sängyn alle tärisemään. Empi viski merkkisi. Kuule, se ei ole merkistä kiinni, kunhan se on viskiä ja prosentteja löytyy, niin kyllä minä juon. Voitte olla, kuulkaas kansalaiset, huoletti siitä. Empi baari. Mikäs tämän baarin nimi nyt sitten on, tämä Koivukeitaassa, tämä baari, mihin minä aina silloin tällöin raahaudun. En kyllä sinnekään uskalla aina mennä, kun siellä voi tulla turpaan, kun minut tuntevat siellä liian hyvin. Koivuan kreivi joku laittoi viestiä, että olisi paikan nimi. Voi olla, minulla on niin hatarat nuo muistikuvat sieltä, aina kun sieltä poistuu, niin ei enää muista. Kyllä muisti tekee jo tepposet. Voi olla tälläkin joku syynsä siihen. Onko tämä se pitkä marssi? Kyllä se pitkä marssi. Se on minun sivuilla, on YouTubessa, ei kun missä se on. Pitkämarssi.fi osoitteessa se on. Pitääkin katsoa, joko se on minun tekninen avustajani tuon siirtänyt tonne. Ei ole tekninen avustaja toiminut. Ei löydy edelleenkään pitkä marssia osoitteesta pitkamarssi.fi. Ei löydy, ei. Edelleen se vie tänne viipyyn halvoille paskoille kotisivupohjille. Enhän minä ole aikaiseksi saanut vielä domainin itselleni hommaamista. Sieltä ne löytyy viipistä kaikki. Minähän siellä pitkä marssi sivuilla jo kauan aikaa sitten, siellähän oli, voitte muistatte varmaan, siellähän luki semmoinen teksti, että pitkämarssi.com siirtyy pitkämarssi.fi parin päivän sisällä. Sitten se teksti muuttui siihen, että se siirtyy lähipäivinä. Ja sitten se teksti otettiin sieltä kokonaan pois, kun en minä ole saanut aikaiseksi sen domainin hankkimista. Oletko nytkin kännissä? Minähän en ole viinaa ottanut kuulemma. Siis minähän en perkele ole viinaa vetänyt viime syksyn jälkeen. En kertaakaan ole. Minähän en viinaa juo. Se on jämpti. Jos te olette jonkun minun näköiseni nähneet jossain humalassa kaupungilla, niin minä varoitan teitä. Se on tämä raumalainen nettihäirikkö Jarkus Manson, joka siellä on minuna esiintynyt. Kyllä näin on, kuulkaas, voitte luottaa minuun. Haiseeko avustajan hikipojunut kesähelteellä? Kuka tällaisia juokeita kysymyksiä laittaa tänne? Ja
niin katsoa täältä vähän näitä teknisiä ominaisuuksia. Tosiaan en suosittele kenellekään tämmöisen MyCam-sovelluksen ostamista. Minäkin menin hölmön siitä 10 € maksamaan ja eihän se toimi, ei sillä striimiä saanut pystyyn. Siksi tämä nyt tässä vähän venähti tämä striimin alku. Mutta onneksi Google Hangoutsin kautta tämä toimii. Soisin kyllä tämän toimivan niin, että se tuisi tuonne IV-kanavalle suoraan, eikä tämmöiseen ihmeosoitteeseen. Jaha, taas yleisökysymyksiä. Oliko se Apollon yökerho, josta sinut sammuneena mällit parrassa vietiin Saabin takapenkille Turussa? Ehkä on parempi, että minä en kommentoi tähän mitään. Paikalla olleet kyllä tietävät, mitä tapahtui. Miten kävi juoksukilpailussa Kuisman kanssa? No minä juoksin Kuismaa karkuun, minkä hippuvat vinkui. En tiedä, yrittikö se minut edes kiinni ottaa sitten enää. Enhän minä sen miehen kanssa uskalla samalla kadulla kulkea. Niin juoksukilpailuhan siitä aina tulee, kun minä Kuismaan törmään. Ihan niin kuin Seppo Lehdonkin kanssa. Se on joka kerta juoksukilpailut, kun siihen mieheen törmää. Jooppa joo. Onko siellä live-chatin puolella vielä jotain kysymyksiä? Tässä on jo kohta tunti vierähtänyt tätä pitkää farssia. Niin. Onko voipallo sinun lady boy? En kommentoi tällaisia kyllä mitään. Pääsetkö koskaan karkuun? Minä olen kuukausi oppinut juoksemaan nopeasti ja pitkälle karkuun. Pullakahvi kolehti sisulaisilta. Mikäs juttu se oli? Hetkonen, oliko se kohta, kun pullakahvirahat menivät minun taskuuni vahingossa? Vahingossa ne sinne putosivat siitä pöydältä. Onko jatsarit jalassa helppo juosta? Ei ole. Kyllä se kuulkaas harjoittelua vaatii. Jatsarit jalassa. Oletko 175? No niin, nyt tuli kuulkaas hyvä kysymys. Oletko 175 senttimetriä pitkä, korotetut jatsarit jalassa? Sitä luokkaa. Senhän takia minä niitä jatsareita pidän, kun niissä on semmoiset korkeat korot. Niin ne tekevät minusta vähän pidemmän oloisen, kun minähän olen vähän tällainen lyhyen läntä, toisin kuin tämä Jarkus Manson. Jatsarit sopivat hyvin tähän asukokonaisuuteen ja tuovat tosiaan kaipaamaani lisää pituutta minulle. Joo, mutta eiköhän tämä tältä erää tästä koelähetyksestä ja nyt sitten vaan iltaa tässä viettämään tässä minun parhaiden ystävieni seurassa, että hyvää lauantai-iltaa vaan kaikille täältä Lumikon kadun sosiaaliyksiöstä.
Palataan taas uuden lähetyksen tiimoilta asiaan. Tiedätte kyllä, missä.